Peruslähtökohtana teknisenä on nivelten liike. Ja nimenomaan nivelten liike sillä tavalla, että semmoinen hyvin mekanistinen. Sulta, Thomas Howardin ajatus siitä, että ihminen on niin kuin, mitä mainioin, liikkeen instrumentti, tiedostaa niitä liikkuessaan, jolloin siitä tulee se niin kuin luitten paino ja kaikki semmoinen, joka tuottaa niin kuin tietynlaista olemista siinä liikkumisessa. Et ei pelkästään semmoisen niin kuin liikemallien purkamista, mutta myös jotenkin sen, niin kuin sen, että miten se hermottuu, miten se jotenkin niin kuin ajatellaan. Se on aikamoista jumppaa, mutta ja me tehtiin ennen näytöstä tanssijoiden kanssa, aina tehdään se virittäytyminen tai tanssijat tekee sen. Niin musta se on ollut semmoinen niin kuin aika tärkeä semmoinen pohja, mikä siinä on. Ja sitten kun tuossa on tuo Beckettin teksti, niin siihen päälle on sitten, kun me ollaan ikään kuin harjaannuttu harjoitusvaiheessa siihen tähän niveltekniikkaan, niin sitten kun sitä lähdetään ikään kuin tanssimaan tai improvisoiden tekemään, niin sitten on luettu. Alun perin oli jo selvä, että Beckettin teksti ei saa käyttää, mikä oli mun mielestä tosi hyvä rajoite, koska sit, kun mulla on ollut tapana olla tekstiä. Sovittiin jossain vaiheessa, ei pelätä kuvittamista, joka on vähän semmoinen, niin kuin, se ei ole niin hirveän mielenkiintoista, jos ensimmäiseksi ajattelee, että tekstin kuvittaminen tai jonkun olemassa olevan kuvittaminen. Mutta se niveltekniikka toi siihen semmoisen niin kuin lähtökohdan, että ikään kuin, että perusta on sen suhteessa siihen tekstiin, on niin kuin se niveltehtävä ja siihen herkistyminen ja sen niin kuin synnyttämien muotojen kuuntelu, tai oikeastaan mä puhun, että sen synnyttämien muotojen sointi ikään kuin tanssiassa, sekä semmoisena niin kuin tilallismuodollisena kokemuksena, että sitten semmoisena ikään kuin enemmän tunteenomaisessa, että miten se resonoi niin kuin tanssijan omissa muistoissa tai niin kuin tuntemuksissa. Mä alun perin ajattelin lähtökohdaksi jotain tämmöistä, tietysti elämä ja kuolema, mutta vähän niin kuin muutenkin niin kuin metodina ja suhteena ikään kuin koreografioimiseen ja tanssijoiden kanssa tekemiseen, niin ajattelin, että ensin on kaikki täyttä. Nämä tulee myös intialaisista, intialaisesta musiikista tämä ajatus, joka tässä on ollut yhtenä juonteena. Että ensin on täyttä ja sitten se niin kuin tyhjenee. No, kuolema tietysti näin, mutta myös ajatuksena se, että entä jos tanssimuokkaaminen ei olekaan tämmöinen niin kuin länsimainen tämä, miten vaikka länsimaista musiikkia tehdään, että, tai perinteisesti tehdään, että ensin on tyhjää ja sitten kasataan ääniä, niin kuin semmoista rakentamista. Kun sitten taas tämä on Bill Violalta, videotaiteilija, että mä oon lukenut, että intialainen musiikki on semmoista, että siinä on se alkuääni ja se ikään kuin sisältää jo kaiken ja sitten siihen niin kuin jollain tapaa ymmärtääkseni ikään kuin, tartutaan, joka on jo olemassa olevaa. Niin se oli myös tässä, että ensin on kaikki täyttä, mutta myös ajatuksena, että tanssijat tanssii jo ja sitten niin kuin muokkaa sitä. Siinä on siinä on hirveästi pisteitä siinä koko biisissä, koska siinä on yhden sanan niin kuin lauseita, tai, jotka on pisteellä eroteltu ja epäjatkumoa, semmoista fragmentaarisuutta ja toistoa, mikä tietenkin sitten on taas se, että se mielen hajoaminen ja todellisuuden. No, juuri näin, mutta pistetty muotoon, eli toi, niin kuin toi epäröinti, se, että mistään ei oikein niin kuin saakaan enää kiinni. Et mulle on jotenkin tärkeää tällä hetkellä se, että se tanssiminen esityksessä on, ei ole pelkästään, on sen lisäksi, koska sekin on tärkeää, että se tanssiminen esityksessä on koreografian esittämistä, mutta et sen lisäksi, että se olisi niinku aidosti semmoinen niinku sen tanssijan luova tapahtuma, koska ehkä mielekkäintä niinku elämässä on semmoinen niinku ikään kuin niinku, sekä oman että muiden jotenkin niinku luovuuden mahdollisuus tai sen niinku kokeminen.